kato, nyt sieltä tuli ihan mato esiin. No niin. En mä viitti sellaisia. Entä toi? Aa, se oli ihan matonen ja reikäinen. No. Okay. Hui, mutta pitäisikö meillä nyt jättää nämä rojut ihan vaan tähän, koska no, tässä on niin paljon noita. Mä haluun. Niin, mä sanoin, että niitä on ihan vitusti. Taidaan kuvata ne. Mm.